Mutta joskus on semmoisia oloja, että nyt Jumala riittää. Nyt ei riitä voimat. Tai mikä minä olen näitä puhumaan, tai mikä minä olen laulamaan. Kyllä niitä löytyy Suomen maasta, laulajia ja soittajia. Ja semmoisessa hetkessä syntyi tämä seuraava laulu. En tiedä, onko teillä joskus sellainen olo, että ok Jumala, mä tiedän, että kaikki voisi olla käytössä, mutta nappaa tuosta vierestä toi vaikka. Jos antaisit mun olla vaikka ihan rauhassa, vaikka hetken aikaa. Kenen lauluja laulan vai laulanko ollenkaan? Laitanko likoon kaiken vai annanko olla vaan? Miten paikkaani täytän tai tyhjäksi jätän? Otanko hetkestä kiinni vai irtikö päästään? Jospa antaisit olla, ottaisit jonkun muun, vahvemman, paremman, jonkun, joka onnistuu. Jospa jutun tähän jätän ja jatkan matkaa, kai joku toinen jatkaa, saa aikaan enemmän. Haukkaanko palan tämän vai vielä pienemmän? Ehkä väistämällä hieman tästä selviään. Jospa antaisit olla, ottaisit jonkun muun. Vahvemman, paremman, jonkun, joka onnistuu. Jospa antaisit olla, ottaisit jonkun muun. Vahvemman, paremman, jonkun, joka onnistuu. Jos en ryhdy kuitenkaan, miksipä ei? Kannattaako aloittaa vai sanonko ei? En taida ryhtyä kuitenkaan, tai miksipä ei? Jospa jotain aikaan saat vai sanonko ollenkaan? Laitanko